Moro, mä oon Tere ja mä aattelin nopsaan kommentoida pääministeri Sanna Marinin ja valtioneuvoston viestintälinjauksia. Nimittäin eilen journalistit Lehtonen ja Liski Iltalehdestä julkaisivat tämmöisen pitkähkön analyysin siitä, kuinka pääministeri Sanna Marinin sähköpostit salataan, paitsi ne, jotka kirkastaa pääministeri imagoon. Ihan ensimmäisen kerran pääministerin haluttomuuteen kommentoida yhtään mitään asioita kiinnitti Ylen toimittaja Maria Sannikka, joka Instagramiin oli laskenut, että 83. päivässä tuossa, oliko huhtikuussa, niin, niin pääministeri Sanna Marin oli antanut vain kolme haastattelua, ja yksi niistä oli mennyt naisten ja, ja muutama muu muualle. Mutta sitten viime syksynä käytiin myös tämmöinen pienehkö, lyhyehkö kohu siitä, kun, kun tuota, jotenkin maagisesti niin Hesari kuin Ylekin julkistivat ä, samat tiedot pääministeri Marinin ä, sähköpostivaihdosta ä, Martti Hetemään kanssa. Ja näin siis tosiaan tuli ihan muutaman tunnin päässä toisistaan Yle julkas päivällä ja, ja sitten tuota Hesari illalla. Ja jostain täysin maagisesta syystä ä, molemmat ä, näistä mediataloista oli osannut pyytää just niitä tiettyjä sähköposteja noin kuukausi sen jälkeen, kun ne oli lähetetty. Ja sitten ne oli tuota, annettu valtioneuvoston kansliasta ja oli tietysti annettu vain ne, jotka sai pääministerin näyttämään hyvältä ja tiukalta ja tiukasti kontrollissa olevalta johtajalta. No silloin syksyllä tämä tuota, niin sanottu kohu kuivahti vähän kasaan, koska hallitus tarpoi silloin joka päivä jossain uudessa kohussa, joten tämä jäi jäi vähän tuota, taka-alalle. Tämä nyt oli siis aivan selvää, että pääministerin esikunnasta oli vuodettu medialle tietoja siitä, mitä sieltä valtioneuvostosta kannattaa kysellä, ja sitten kun kyseltiin, niin ne oli toimitettu yhdessä pomsissa, jotta saadaan sitten isojen mediajulkaisujen sivulle pääministeri näyttämään hyvältä. Ja tämä jatkaa tätä jo aika pitkään selkeästi nähtävissä on ollut trendiä, jossa pääministeri mieluummin osallistuu naisten lehtien tai lifestyle-lehtien haastatteluihin, yksityishaastatteluihin, käy ehkä yksin jossain A-studiossa haastateltavana, mutta koittaa vältellä näitä kriittisempiä journalisteja ja medioita, esimerkiksi vain kieltäytymällä tai jättämättä kokonaan vastaamatta haastattelupyyntöihin. Ja tätä, tässä nyt on, tätä on, ihmetelty jo aika pitkään, siis ensin tämä homma lähti Voguesta, jos ihan puhutaan näistä lifestyle-lehistä, trendilehessä oli muutama otteeseen, oli tämä korumallina juttuja ja sitten on anna -lehdessä ollut, Kotiiliedessä perhehaastattelu ja tietenkin sitten joulualla oli tämä glögin ja pullan jouluhaastattelu. Mutta sitten kun puhutaan puheenjohtajatenteistä ja muista äh, kovan substanssipolitiikan jutuista, niin niissä, niihin pääministeriä on sitten aika paljon vaikeampi saada. Ja tämä kulminoituu kahteen asiaan. Tämä kulminoituu ensinnäkin hallituksen viestinnän arvoihin, joita kovasti suitsutettiin aikaisemmin. Äh, luotettavuus, avoimuus, selkeys, rohkeus, vuorovaikutteisuus. Ja tällä hetkellä pääministerin ja valtioneuvoston viestintä ei ole oikeastaan yhtään mitään näistä, vaan päinvastoin. Tässä on enemmänkin tämmöistä niin henkilökultin rakentamiseen tähtävää, hyvin hyvin valikoivaa ja vain pääministeri hyvät puolet esiin tuovaa viestintää. Ja toinen puoli on se, että tämä on lain vastaista. Niin kuin tässä Liskin ja Lehtosen analyysissä käydään läpi, ja suosittelen lukemaan tämän, mä laitan linkin tuohon alle, niin, niin tota, tämä nykyinen valtioneuvoston kanslian ja pääministerin viestinnän menettely ei ole yksilitteisesti lain mukaista, vaan julkisuuslaki äh, pakottaa äh, pääministerinkin viestinä olemaan julkista niiltä osin, kun se liittyy viranhoitoon ja niiden tehtävien hoitoon. Joten ei ole mitään erityistä syytä, että esimerkiksi tätä hetemään kanssa tehtyä viestittelyä, niin siitä on julkaistu vain muutama tietty viesti, jotka saa pääministerin näyttää hyvältä, ja sitten muut viestit edelleen tiukasti salataan. Ja sama koskee, koskee ihan kaikkea muutakin viestintää. No nyt sitten Liski ja Lehtonen oli pyytänyt näitä muita viestejä, ja niiden julkaisusta Valtioneuvosto oli kieltäytynyt. Joten tota, oikeuskanslerilla on mun mielestä nyt aika paljon duunia tutkia tämä homma ja, ja pakottaa pääministeri viestimään lain vaatimalla tavalla. Tämä on muutenkin todella huolestuttava, että tämmöinen pitkän ajan trendi äh, on muodostumassa. Tämmöinen menettelytapa on tutumpi enemmän tuolta autoritäärisistä ja, ja tota, tiukan keskusjohdon maista. Äh, Suomeen tämmöisen avoimen demokratian tämä ei mun mielestä kuulu, koska tämä nimenomaan nakertaa avoimen demokratian kivi jalkaa ja, ja tota, saa politiikan ikävä kyllä näyttämään semmoiselta halpamaiselta oman edun tavoittelulta ja oman sädekehän kiilottamiselta. No mutta kuitenkin, et, että te ymmärrätte kuinka vakavasta asiasta on kyse, niin, niin sillä, sillä, tämän asian otin, otin tuota esille. Mutta tota, mulla ei tällä kertaa tämä enempää. Mä kiitän teidän seurasta. Me palataan asialle. Se on moro. Jos tää video resonoi, hyvässä tai pahassa, niin muistatan painaa peukkua ylös tai alas. Alle jätettyihin kommentteihin mä vastaan mielellään ja mä toivon, että nämä harkitte tämän kanavan tilaamista sekä tämän videosisällön kavereille jakamista. Se auttaa mua kovasti tekemään lisää tätä kontenttia teidän katsottavaksi. Mulla ei tällä kertaa tämän enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.